Hei! Meidän harjoitus tänään on Yin Yoga syksyyn. Et tarvii välttämättä mitään välineitä harjoitukseen. Jos sulla on blokkia tai blokkeja, polsteria, voit tietenkin käyttää niitä. Minulla ei nyt oo mitään, koska minulla ei oo täällä tällä hetkellä mitään välineitä. Ja harjoitus myöskin on semmonen, että sen voi tehdä ilman. Täällä on tällä hetkellä joku varisten huutokonsertti menossa. Toivon, että se ei häiritse sun harjoitusta tänään. Ja minä vielä muistutan sinua, että luethan tämän videon kuvauksen. Sieltä löydät tietoa mun verkkokursseista ja kaikista ajankohtaisista asioista. Ja sitten me lähdetään meidän harjoituksen pariin. Eli löydä itsellesi mukava istuma-asento. Semmoinen asento, missä olisi hyvä pitää selkä suorana tai missä sun tuntuu hyvältä pitää selkä suorana. Rinta avoinna, sun kädet voi levätä polvien päällä tai sun sylissä. Ja sitten vaan lähden hengittelemään nenän kautta sisään ja ulos. Ja koita pitää se sun hengitys täyteläisenä niin, että se hengität sun keuhkot ihan täyteen. Mietit, että sun vatsa lähtee pullistumaan, sun kylkiluut tekee tilaa sille sun hengitykselle. Ja se hengitys nousee aina sinne sun solisluille asti. Ja sit sä voit lähteä hengittämään ulos kaikessa rauhassa. Sä voit jopa pidentää sitä sun ulos hengitystä sisään hengitykseen verrattuna. Ja jatkaa näin. Koittaa pitää se hengitys mahdollisimman rentona. Sun ei tarvii pakottaa sitä millään tavalla. Eikä tikistellä. Ei tarvii sitä hengitystä heti ensimmäisellä sisään hengityksellä koittaa saada nostettua sinne solisluille, koska se voi olla alkuun vähän liian raju sulle. Eli pikkuhiljaa anna sen kehon tottua niihin syviin hengityksiin. Huomioi kehon tuntemukset jokaisella sun hengityksellä. Ja anna pikkuhiljaa sun ajatusten vaipua sinne taka-alalle. Niin, että jäisi tää hetki, tää hengitys ja sen sun keho siellä sun matolla. Ja kaikki muu, sä voit ajatella, että se on ihan turhaa, se et tarvii sitä nyt.
vielä viimeiset hengitykset täällä. Ja sit vähitellen voit lähteä sieltä vapauttamaan. Ja me lähdetään kohti perhosta, eli tuo sun jalkapohjat yhteen. Sä voit vähän sen napata sieltä sun nilkoista kiinni, kasvaa ikään kuin pituutta, lempeästi pituutta kohti kattoa. Ja sit sieltä tulla eteen taivutukseen sinne jalkojen päälle. Ja nyt jos käytät polsteria, blokkeja, vilttejä tyynyjä, niin sen mukaisesti tue sitä sun kehoa, mitä se tänään kaipaa tukea. Ja jos pääset sinne lattian saakka eteen taivutukseen, sulla voi olla siis kyynärvarret lattiassa niin kuin miulon, tai siellä voit olla kyynärpäitten varassa ja antaa sun kasvojen levätä sun käsiin. Sitten löydät taas ne sun hengitykset. Anna niiden sun hengitysten tehdä tilaa sinne sun keholle. Tunne se sun rangan pyöreys, kun se hengität sisään. Ja ulos hengityksellä, muista se on se paikka, missä sä voit päästää irti. Sä voit kenties pikkuhiljaa tuntea, miten se sun keho vaipuu syvemmälle sinne asanaan. Syvemmälle sinne eteen taivutukseen. Avaten samalla sitä sun lantion aluetta. Jatka rauhallisia hengityksiä täällä omaan tahtiin edelleen. Koittain antaa pitää ne ajatukset siellä taka-alalla. Muista, että tässä hetkessä on vain tää asana, se sun matto ja sun hengitys. Tässä hetkessä on kaikki hyvin. Ja se on turvassa. Me viivytään hetken aikaa vielä täällä.
Sit voit sieltä vähitellen lähteä nostamaan ylös. Me edetään kohti sulavaa sydäntä. Eli me tullaan konttausasentoon. Polvet siellä lantion alla. Ranteet siellä sun olkapäiden alla. Ja sitten sieltä sä voit lähteä lempeästi kävelemään sun käsiä kohti maton etuosaa. Ajatuksena, että sä saisit sun rintaa, leukaa, lattiaan. Ja sit me jäädään tänne. Muista, että sä voit testata, onko sun kädet hartialevyisesti, onko ne vähän leveämmällä. Jos haluat painetta pois sun hartiaseudulta, niin sä voit myöskin koukistaa sun jommankumman käden. Ja minä muistutan sinua siitä, että sulava sydän on tosi voimakas asana. Nyt me ollaan täällä ihan joku sen minuutin ajan. Jos just tuntuu, että sun tarvii poistua aikaisemmin sieltä asanasta, niin sä voit peruutella sinne sun kantojen päälle lapsen lepoasentoon. Ja jäädä sinne odottelemaan, kun matka jatkuu seuraavaan asanaan. Tai sitten voit testata hetken päästä tulla vielä uudestaan sinne sulavaan sydämeen. Me viivytään vielä muutamien hengityskiertojen ajan täällä. Thank you.
voit vähitellen lähteä sieltä vapauttamaan ja me lähdetään siirtymään. Me vähitellen lähdetään sieltä sitten siirtymään kohti lapsen lepoasentoa. Niin voit nousta konttausasentoon. Niin voit istua sinne sun kantojen päälle. Antaa käsien suoristua sinne pään yläpuolelle. Tuo otsalattiaan. Anta sun selän pyöristyä ton äskeisen jälkeen. Ja vähän huomioida muutoksia. Äskettäin sä olit erittäin aktiivisessa, avaavassa asennossa. Ja nyt me sulkeuduttiin. Ja me ollaan myös niinku ikään kuin siellä eteen taivutuksessa. Huomioi muutoksiun tunnetiloissa jotain. Huomaat toisenlaista rentoutta siellä kenties tai jotain muita tuntemuksia. Ja huomioi myöskin, että on aina ihan ok, jos ei ole mitään tuntemuksia erityisiä. Me viipyillään vielä täällä. Anna sun hengitysten syventyä sinä aikana, kun sinä vielä oot tässä asanassa. Anna sun mielen rauhoittua, sun kehon rentoutua.
sit voit sieltä vähitellen lähteä vapauttamaan ittees. Ja me jatketaan kohti pieniä kylkien avauksia, eli se voisi tulla leveeseen haara-asentoon. Ja sieltä sitten tuoda kädet sun vasemman jalan molemmin puolin. Ja lähtee sieltä eteen taivutukseen sen sun vasemman jalan päälle. Ja jälleen sulla voi kyynärvarret levätä lattiaan, tai sä voit tuoda kyynärpäät lattiaan ja antaa sun kasvojen levätä sun käsiin. Tai sitten jos sulla oli ne polstarit, viltit, jotkut apuvälineet lähellä, niin voit käyttää niitä tarvittaessa. Ja sitten jälleen löydä sun hengitys, huomioi sun kehon tuntemukset jokaisella sun sisään hengityksellä. Kun sä hengität ulos, mitä tapahtuu? Huomaat sä, että sun keho rentoutuu? Huomaat sä jotain muuta? Huomaat sä sen irti päästämisen tunteen sun ulos hengityksellä? Sä voit jäädä sinne sun hengityksen aallokolle hengailemaan hetkeksi aikaa tässä asanassa. Nauttii siitä hengitysten vuorovaikutuksesta. Me viivytään vielä täällä hetkisen aikaa. Anna sille sun keholle mahdollisuus avautua. Eli koita rentouttaa kaikki sun lihakset, jotta se sun keho pääsee avautumaan tälle asanalle.
sitten me lähdetään vaihtamaan toiselle puolelle. Ja nosta sieltä ylös, palauttele keskelle. Jos tuntuu, että jalat kaipaa pientä liikettä, se voit vähän sieltä hömpsytellä sun jalkoja. Ja sitten tuo kädet sun oikean jalan molemmin puolin ja laskeutu siellä eteen taivutukseen. Jälleen käyttää apuvälineitä, mikäli sulla on ne siinä lähettyvillä ja tykkäät niitä käyttää. Muussa tapauksessa koittaa löytää mahdollisimman rento tunnelma sieltä sun asanasta. Jälleen muista, että sulla voi olla kyynärvarret lattiassa tai sä voit tuoda kyynärpäät lattiaan. Löytää se sun hengityksen rytmi ja lähtee seuraamaan sitä aaltomaista liikettä, mitä se sun hengitys sun kehossa aiheuttaa. Huomioida tuntemukset sun sisään hengityksellä. Ja huomioida ne myöskin sun ulos hengityksellä. Me viivytään vielä hetkisen aikaa täällä. Anna kehon rentoutua. Anna sille mahdollisuus avautua tälle asanalle.
Ja sit sä voit vähitellen sieltä lähteä nostamaan ylös. Tulla keskelle. Jälleen jos sun jalat kaipaa pientä hömpsyttelyä, niin hömpsytellä niitä. Ja sit me lähdetään kohti tuettua kalaa, johon sä tarvit itse asiassa koroketta. Mä pahoittelen, että mä en maininnut sulle aikaisemmin. Eli ota joku pyyhe, blokki myöskin sopii, mutta pyyhe voisi olla hyvä, semmoinen kylpypyyhe, minkä sä laitat tonne sun lapojen alle. Meillä on jalat suorana ja me tuodaan kädet pään yläpuolelle. Sitten me jäädään tänne hengittelemään, kuulostelemaan sitä lempeätä rinnan avausta. Anna sun koko kehon levätä mukavasti siinä sun mattoa vasten. Huomioi jälleen sitä sun hengityksen rytmiä. Ja anna kehon vähitellen rentoutua. Antautuu sille sun lapojen alla olevalle korokkeelle. Anna sen vaikuttaa sinne sun selän alueelle. Anna sen avata lempeästi sitä sun rintaa. Samalla kun muu sun keho lepää rennosti lattiassa. Me viivytään vielä muutaman hengityksen ajan.
voit sitten sieltä vähitellen lähteä vapauttamaan, siirtää sen sun korokkeen syrjään. Me lähdetään kohti banaania, eli se voit tulla sinne maton oikeaan reunaan. Ja selin makuulle sinne. Sitten me lähdetään siirtämään meidän jalkoja kohti vasenta nurkkaa siellä matolla. Sä voit ristiä sun nilkat ja testailla kummin päin ristit. Jos tuot vasemman jalan päälle, niin se on vähän voimakkaampi sinne sun oikealle kyljelle. Ja sit tuo kädet sinne sun pään ympärille. Kyynärpäät voi olla koukussa. Siirrä siis myöskin sitä sun ylävartaloa vasemmalle. Me jäähän herättelemään sitä meidän oikeata kylkeä. Avataan sitä hengitykseltä pikkasen enempi. Anna sun ajatusten edelleen olla siellä taka-alalla. Muista, että tässä hetkessä on vaan tää asana, sun matto ja sun hengitys. Anna sun hengityksen edelleen rentouttaa sun kehoa avaten sitä oikeaa kylkeä.
Voit sieltä vähitellen lähteä vapauttamaan kehoa takaisin kohti keskilinjaa. Siirty sinne maton vasempaan reunaan. Ja sitten lähteä suoristamaan jalkoja oikealle. Ja nyt jos sä ristit oikean nilkan vasemman nilkan päälle, niin se on vähän voimakkaampi sinne sun vasemmalle kyljelle se osana. Ja sitten siirrä myöskin sun ylävartaloa vähän se oikealle. Antaen sen sun vasemman kyljen koko pituudessaan venyä, avautua. Huomioi myöskin tuntemukset siellä sun vasemmalla kyljellä. Sä voit vähän se peilata vasenta oikeata puolta. Tuntuuko ne samanlaiselta? Tuntuuko jompikumpi kireämmältä? Vaan uteliaisuutta huomioida niitä kehon tuntemuksia. Meillä on muutama hengityskierto jäljellä.
Sitten voit sieltä lähteä vapauttamaan. Palautella keho vähän suorempaan linjaan tulla sinne keskelle. Sitten nostaa sun jalat halaukseen vatsan päälle. Napauta sieltä jalkojen ympäriltä kiinni. Lempeästi koittain löytää semmoinen rento tunnelma sieltä. Vaikka se käsillä ootkin nyt vähän se aktiivisemmassa asanassa. Me hetkeksi aikaa jäähän hengittele tänne. Meillä on muutama hengityskierto jäljellä. Vähitellen voit sieltä lähteä vapauttamaan. Me ollaan valmiita meidän tämänpäiväiseen loppurentoutukseen savasanaan. Eli voit tulla sinne selin makuulle, antaa sun jalkojen vähän tulla toisistaan kauemmas, antaa jalkaterien kääntyä ulospäin auki, anna sun käsien levätä vartalon vieressä, irti vartalosta, kämmenet ylöspäin. Nyökkää vähän leukaa kohti rintaa. Anna sun silmien sulkeutua. Nyt kun meillä oli aiheena syksyinen yin-jooga, syksyhän on semmoinen irtipäästämisen aika, kun me vähitellen, myö ja luonto, valmistaudutaan siihen talveen ja tavallaan tullaan sinne maa-energiaan. Ja kun ne lehdet lähtee puista putoilemaan, se on myös muistutus meille, että myö ei aina voi olla täydessä terässä.
ja tietyllä tavalla täyteläisiä, vaan meidän täytyy aika ajoin aina päästää irti ja tavallaan tulla semmoiseen vähän semmoiseen tyhjyyden tilaan, jotta me voidaan lähteä sitten täyttymään uudestaan, kun aika on oikea, kun ne energiat on oikeanlaiset, kun me päästään sinne kevään energiaan sitten taas uudestaan. Me tarvitaan se hetki aikaa, että meidän keho pääsee vetäytymään sinne talveen. Anna sun hengitysten siellä rentouttaa sun koko kehoa, mieltä. Anna jokaisen sun ulos hengityksen päästää irti kaikista kehon kireyksistä, mitä saatat tällä hetkellä tuntea, tai sitten mielenkireyksistä. Tämän päivän ajatus kuuluu näin. Muistathan, sinulla on lupa sanoa ei. Ja tämä liittyy irti päästämiseen sillä tavoin, että sinä voit päästä irti siitä, että sinä miellyttäisit muita ihmisiä ja muistaa laittaa omat tarpeet myöskin välillä. Toivottavasti aina etusijalle. Sinä voit sieltä lähteä vähän se tuomaan liikettä sun keholle. Venyy pituutta, lähtee nousemaan kohti hyvää, ryhdikästä istuma-asentoa. Asentoa, johon sinä haluat päättää tänään harjoituksen. Tuo jälleen kädet sinne polvien päälle lepäämään. Pitää rinnan avoinna, silmät suljettuina. Se voit tuo kämmenet sun rinnan eteen. Anta peukalo, että koskettaa sun rintalastaa. Sieltä nostaa
peukalot sun kulmakarvojen väliin, tehdä pienen kumarruksen kiitoksen merkiksi. Namaste. Ja myönnähän taas ensi kerralla ja muista, jos et ole vielä, niin tykkää, kommentoi ja tilaa tää kanava. Moi moi!